No niin, ja sitten jatketaan. Ja nyt ruvetaan vaihtamaan lämpöisempää. Ylle tulee niin kylmää, että heitetään äkkiä tästä kamoa päälle. No ei nyt kylmä oikeasti tule, mutta nyt mennään vähän, ruvetaan naamioitumaan. Ja homma jatkuu. Iltalento edessä. Kyllä. Aamulento menikin ihan mukavasti syödessä ja aurinkoa ottaessa, mutta nyt jatketaan. Tästä lensi yksi ohi, mutta varmaan noin 150 meni tuosta. Tulee vaan näin. Ja alettiin kokkaamaan lisää kyyhkyä. Ei täällä mitään muutakaan kuin syödä täällä vaan voidaan. Kohta mä laitan housutkin jalkaan. Sä oot ihan masentuneen olonen. Ei tuu kato sorsaa. Ei tuu sorsaa. Se laittaa vähän niin kuin mielen matalaksi. Meidän saldo on reilu 10. Tavia kaikki. Kuulostaa taas hyvältä. Suolaa. Oliko te pitaleipiä vielä? Oh. Sinnehän voi heittää vaan kaarnikkahilloa ja pitaleipää. Missä ne on? Täällä. Täällähän on pitaleipää, miten paljon? Oh. Annanko nämä tähän päälle? Mä teen omastamisen sen erikoisen. Erikoisen. Mä teen erikoisen. Hyvä tänne tasokato tehty tähän. Niin. Mä sen tein sulle valmiiksi tasoa. Min. Syökö se kurkkuakin? Kasvissyöjä. Syö sen kuule. Kyyhky. Pitaa. Tiedätkö kun Mika on nuo kyyhkyt osattanut tuohon levylle, niin mä hyökkään heti noiden leipien kanssa tuohon rasvakasalle. Aa, sä menet siihen, joo. Se ei ole muuten huono idea. Sit se on muuten hyvä se kurkku tonne sekaan vielä. Pian on kaikki tää. Tää oli melkein muuten auki tää. Kuppersoni. Tuolla on paperi, jos tarvit. Mikä kumppari täällä on keskellä keittiötä? Kauhea sotku täällä keittiössä on. Minähän se on siivonut aina yleensä. Ossi hakee vettä. Mitä tippuko natti? Kaikki pitki. Ai että. Kyyhkyä. Kaarnikkahilloa. On hyvä. On. Ja nyt tommosen oikein. No eikö on nähty? No. Kyllä elämä taas maistuu. Kyllä. Tuolta mikä vie nuo kyyhkyn paistorasva, kun katsot sinne salaattiin, mistä niin. Se maistuu aika hyvältä. Hei nyt tulee. Tuleeko oikeesti? Ota nyt äkkiä. On heinäsorsi. Niin. Anna mennä. Tippuu. Viittikö sä lähteä koiran kanssa? No sulla on kyllä syöminenkin kesken, vai viittikö sä lähteä? Joo. Ei ollut haulikko valmiina Teemulla. Mä meinaan näin, kun oikein vesi räpsää. 100 metriä ja aiva tuohon tien viereen. Kesken ruokailu tuli heinäsorsat. Niin. Kyllä ei aivan niin kuin tähän. Monta tuntia odotettu niitä ja sitten ruvetaan syömään. Niin. Mennään sinne katsomaan. Mutta näki oikein, että vesi pöllätti, että tuli niin kuin alhaasti selvästi. Mulla oli syöminen kesken ja Odra-kamera oli latauksessa ja haulikko poikki ja en edes yrittänyt, mutta onneksi metsämiehellä oli valmiina. Nyt ne tuli sitten, olisi ollut 3 miehelle hyvä paikka. Ei ollut, kyllä ne silti koukkasivat. Jaa, mä en kattonut, kun Martin Mikalla jäi ruuat syömättä. Päälle käveli. Joo, löytyy. No. Tämähän alkoi ihan kivasti. Kello on nyt 7:15 ja siivotaan meidän päivän sotkuja vähän tästä. Ja ota nyt kuule sorsa kouraa. Ja on komea. Sieltä. Noin. Nuori lintu. Onnittelut. Siinä se on. Ensimmäinen heinäsorsa. Joo, Minni katto merkkasi paikka. Jaa, se kävi joo. Jo siinä. Joo. Sä johdat nyt. Mä oon ihan varma, että tää lähtee, tää menee tuo jo kaukana. Jaha, ruokalla jatkuu. Se sais olla vähän syvempi tuo. Niin sais olla. Olisiko muuten nätti? Niin, kato tohon noin. Joo, täyteen lovia. Se oli siinä. Iltalento.
Yksi lintu. Mä taas syömään, niin ampukaa. Joo, äsken vaan kuulokkeet päähän, niin mä ammun pari lintua tästä kanssa, kun mä oon valmiina. Äsken oli kaikki. Ai, Mika ja mihin me käytiin. Ei mene. Menee. Kääntääkö vielä? Ei, kyllä pois menivät. Tuleeko ne? Kyllä niin tulevat vaikeasti, että... Tuleeko uudestaan? Hei, tule! On toi aivan järkyttävää. Kyllä nyt tullaan niin kovaa, että ei lähelläkään ollut osuminen. Joo. Yksi puhuu puhelimessa ja siivoo keittiötä. Ja... No nyt rupes tulemaan. Olis pitänyt ampua ennemmin. Juu. Vaikka vähän kauemmas, että ei tarvitsisi ottaa niin paljon ennakkoa. Kun nousi niin ylös jo, että... Juu, ei se. Ne tulee varmaan heti kuin 6-70. Ei piisaa. Ei piisaa. Ihan 8, järkyttävää vauhtia. 8-90 vähintään tommoseen myötätuuleen. Siis mä ehtin ampua yhden kerran vaan, kun... Se meni jo. Heitä varmaan 20 metriä jälkeen jäi. Joo, ainakin. Nyt taas tulee. Niin tulee. Nyt vähän aikaisemmin sitten. Mä en pysty ampumaan. Enkä mä ammu kaari heikkoa. Sivusta. Niin tulee. Edestä. Ne ei pääse mitenkään tuonne vastatuuleen. Joo. Kyllä tuo on haastava laji tämä. Mutta ei nykkään olisi hyödyttänyt tuo pajopuskalla olla passis. Ne tulee siellä ihan yhtä lujaa. Niin joo. Huhhuh. Nyt tulee. Putos Sippu. Vielä. Niitä hän rupes tulemaan nyt. Niin, rupes vähän hyökittämään. Mutta lujaa se tuli tuokin. Niin tuli. Nyt on piiput kuumina hei jo. Niin, aivan lämmittää kun laittaa näin. Joo, on muuten niin kylmäkin tässä ollut. Siis ei meinaa ehtiä tuohon edes niinku viemään ennakkoa, kun se lintu on jo tuolla. Yksi puuhaa keittiössä ja toiset ampuu. Niin on. Ja puhuu vielä puhelimessa niin. Samalla. Vähän näkee, että ne tulee tosiaan noin kovaa, niin pitää ampua jo paljon aikaisemmin, eli kun ne tekee sen sivuliikkeen. Joo. Vastaan. Eli vaikka vähän kauaskin joutuu ampumaan, mutta ne tulee niin nopeasti, että ne ottaa... Mm. Ei se ole kaukana sitten enää, kun ne... Eli nyt kun ne tulee... Nyt kun tulee just, elää liiku pika. Niin nyt me näytetään, kun ammutaan ohi. Ei ammuta. Ei ole kaukana, ettei saa pian vetää hupparia päällä. Niin joo. Niin kuin mä sanoin, että nyt kun ne tulee... Niin pitää ampua sitten puskien tolle puolelle jo. Melkein milloin. Ne kato, kun me kerrotaan ampumaan, niin ne on jo tullut vastaan, että hauliparvi tulee sitten hyvällä kohtaa. Ammutaan silloin, kun ne vielä tulee tuossa ja niin on vielä suoraa tulossa. Päite. Jos niitä nyt enää tulee vai oliko se siinä? Tulee. Tulee nyt tuossa, oot kauhean nyt negatiivinen. Eikö? Tulee nyt positiivisuutta kuule. Otas nyt tuota niin asento, niin mä siivoon omat sotkuni sillä tavalla. Asento. Nyt tulee sorsa. Eiku piklo. No niin, turhaa hätää. Sorsa se on. Oliko? Oli. Mistä no ampua helvetti? Housut vaihtoo. Tokkohousut jalkaan ja saa nähdä jännittää, että meneekö kiinni. Helposti. Kyllä. Niin ja mitä alemmas pudottaa sen helposti? Kovasti on pitkät pultut näissä. Oh. Lyhkäinen takki. Käynyt porukkaamassa. Käy.
käynyt katsomassa. Montako lintua tällä kertaa löytyy? Taas löytyy vain jäykkä. Höpsis, sehän olen minä itse. Moro. Heps. Mika ottaa taas aseen mukaan ja sitten se pääsee tonne ja lintu lähtee maasta, niin nyt tulee edestä. Edestä. Yhteislaukaus. N, Y, T. Mihin se hävisi? Sukelsiko se varmaan kuule, sit se nousi pintaan. Se vaan katosi silloin. Ja kyllä haulipari meni kummallakin sinne. Aali meni molemmilla. Menikö? Ei mulla ainakin meni. Mä huomasin ampuessakin, että hei, mitä sä teet? Siinä oli vähän jo tilanteita nyt. Venttaillaan lisää. Mitä tapahtuu? Tuleeko meille loistava iltalento vai jäädäänkö niinku tappio puolelle? Tuuli sen kun taas yltyy. Kyllähän tähän lintu olisi tullut, mutta... En mä sano, että huonosti on mennyt, mutta ei ehkä sellainen niin odotuksien mukaan. Olisin tähän lintua tullut aamulla, kun tuo tuuli ei olisi ollut. Mutta sama ongelma tulee olemaan nyt sitten myös illallakin, kun tämä ei mennä tyyntyä, niin ei ne oikein tuohon laskeudu. Mä veikkaan, että meidän iltalennolle käy samalla tavalla kuin aamulennolle että, tai päivälennolle, että ne kyllä lentelee, mutta ei ne tähän tule. Sitten mennään tuonne. Pajupuskiin, passiin. Sitten kun on tarpeeksi hämärä, niin eihän sen tarvitse olla edes piilos. Ei niin. Seisoo vaan johonakin. Kolme muskettisoturia siellä. Joo, ja kellään ei otsalamppua mukana muuta. Hmm. Se on mahtava homma. Niin on. Miten sitä ei muistakaan ikinä? Niin. Ja joka vuosi sama homma. Joka vuosi sama homma. Huomattiin päivällä, että meillä ei otsalamppua kellään taas mukana. Ja tänäänhän tulee pimeä. Tänäänkin. Tänäänkin. Sitten mennään taas kännykän valossa tuolla. Se koira muuten varmaan seisoo sitä lintua, kun ei se liiku. On lähettävä taas. Pakko painaa pitkään. Kauheella innolla sinne ja sitten viillokki lähtee. Viillokki lähtee. Nyt tulee sorsaa ylhäällä, mene mihinkään nyt. Niin on. Ja parvi. Ja heinäsorsia. Ei ollut kuin tapsoja kaikki. Mä yritin luoda. Kääntyy. Nyt tulee tänne, kuulkaa. Ei, äläkää sinne päin kääntykö. Loput jäi vielä tonne. Kauemmaksi. Kyllä ne vaan tuonne laskeutui väärään päähän. Mutta ne hakee edelleen sitä vastatulta tuolta. Totta kai. Niin mäkin tekin semmosin sorsa. Onko tuo sorsamikon edes lennossa? Viillokki. Onko ne tuossa nuon lähellä ne sorsa? Miten mä täällä istuskelen, saatan? Huikkaa sitten, jos ne lähtee, ei ole vittis turhaa enää kävellä. Ei ne kovin kaukana ole tuosta. Puskan jälkeen voi ampua jo. Pikkusen niin kuin liika kauas, kaukaa nousin. Mutta jäi yksi. Kumminkin. Mutta kyllä kun ne tuosta lähtee, kun ne vastatuulella lähtee, niin jos oikealta kohtaa nousee penkalle, niin ei ne kyllä pääse mihinkään. Ei. Löysikö Mika tuosta sorsa? En tiedä. Ei, mitä se kumartuu? Sillähän roikkuu sorsa kädessä. Ja sillähän roikkuu sorsa kädessä. Sillähän on sorsa kädessä. Hyvä te, hyvä Minni ja Mika. Taas on leveltto. Minni kävi tossa penkalla kattoo sitä sorsaa, minkä mä kävin tonne veteen ampumaan, mutta ei hakee. Katteli kauan aikaa tossa penkalla sitä, mutta ei. Se kato kelluu tuossa keskellä ja meni pikkuhiljaa tonne vastarannalle. Nyt alkaa oikein ampuminen sitten. Mikä? Ampuminen. Kohta tulee niin, että ei tiedetä mistä päin tulee. Niin että lippalakit heiluu. Juu. Pääs kuulosuojateen ja sitten ammuta. Kyllä niin, niin kovaa tuli, että niin, en mä tiedä minkämoinen ampuja pitää olla, että siihen niin osaisi. En tiedä. Ei, tulee näin ja sitten... Kyllä mulla on vielä lämmin, mutta eikö se pian kylmäksi muutu, kun odotellaan pari kuukautta, niin alkaa hämärtymään. Tää on tänne. Kääntää tänne. Tulee muuten tänne. Eikö nuo mene poispäin? Eikö suoraan kohti? Eikö sulla ole taaskaan kuulosuojattuna? Takana kyy, eikö se on kyy, kun kotka, haukka. Kotka, haukka.
Ei saatu. Ne rupes taas tuli lisää. Ja ammuttiin taas sinne kohtaan, kun se teki tämä sivuttaisliikkeen. Mut se teki sen sivuttaisliikkeen niin aikaisin, että jos se olisi vastapalloon ampunut, niin se olisi 70 metriä. Niin, mut se ehtii tulemaan, kun se tulee yhtä nopeasti, kun nämä haulit menee eteenpäin. Suurin piirtein. 300 metriä sekunnissa. Niin. 400. No ei, on kaukana kuule. Nyt. Kaksi lintua tuli alas, äsken Markus ampui kaksi tavia alas, mutta en ehtinyt laittaa kameraa edes päälle, kun oli jo alhaalla. Ja nyt siellä haetaan lintuja. Jaha, sieltä löytyy. Pitäisi olla aivan vieressä toinen. No ne. Siellä Mika tulee Minnin kanssa kolmen linnun kanssa. Mahtavaa, mahtavaa. Sitten otellaan seuraavia. Ja seuraava. Ja seuraava ja seuraava. Ai että, nyt voisiko tulla pikkusen tuuli vielä tyyntyä ennen tulisi vähän hitaammin tuolta. Niin. Tuolla oikein sinne panosvyöhön paatti kiinni. Niin mä panin. Niin, tavin pää menee justiin sinne. Niin. Hyvä Minni. Siellä vähän tuuloa paremmin. Hyvä Minni, sä oot meidän kaikki linnut löytänyt. Pikkusen tyyntynyt tuossa pohjalla se tuuli. Se varmaan auttaa aika paljon. Ja sekin auttaa, kun koiralle ei ole virtaa enää ihan niin vitun paljon kuin lähti. Ja sehän meni tuo saatana 3 metrin loikilla, niin... Sama on Mikallakin, sekin on rauhoittunut. Mm. Kyllä tuolla ikänsä on. Niin on. Jaha, Minni otti siihen lepoasen. Hyvä. Kohta ammutaan lisäsattuna etsimään. Heinäsorsi. Me ei varmahan tuu. Miltä näyttää? Menee tonne. Ei. Olis pitänyt ampua. Kiinni. Heinäsorsaa menee yli ja edestä. Äläkää liikkuko. Kääntyy onneksi pois. Niin no. Mulla olisi katteeni mieli ampua. Alkaa pikkuhiljaa niinku tiivistymään. Tulee sieltä sun täältä suihaa, yksittäin. Suihaa, suihaa. Mitä? Suihaa, suihaa. Niin. Olisit ampunut vaan. Mies sanoi tosta, kato, heinäsorsa tulee. Heinäsorsa menee. Se on hyvä ilmoittaa kaveri. Sitten sanoi, että joo, en kerennyt oikein ampumaan. Kattoo kauan. No ehkä mä vähän liioittelin nyt. Tästä tulee, pojat, kaikkien aikojen iltalento. Se alkaa noin 1.5 tunnin päästä viimeistään. Heinäsorsaa lykkää aivan. Ja ihan tuolta tulee koko ajan vastaan palloa. Ne kurvaa tästä kohtaa näin meidän vierestä. Ja onko tuo sorsa vai mikä tuo on vasemmalla? On se heinäsorsa. Onko se heinäsorsa? On se heinäsorsa, tulee tänne. Joo, kyllä ei tullut tänne. Eikö? Ei. Oliko hyvä? Hyvä ei. Ja isoa. Onko iso? On. Oh. Ja lentää ohi. Kuinka paljon? Ai, ei ammuta kyllä. Olis pitänyt ampua. On ne kyllä niin korkealla vaan on kuule. On ne korkealla. Pudottaa korkeutta. Nyt tulee heti. Pudotti aika paljon äsken korkeutta. Kato ne, hidastaa. Kääntykää tänne päin. Ei. Tuu, nyt oli pojat jännä paikka. Hei, kääntyy kuitenkin tänne päin. Noustaa tänne päin. Nyt. Ei, kun väärä suunta. Mihinkä ne meni? Edessä suoraan. Näytti liian hyvältä. Ei siihen liian kaukana. Oli se kyllä täytyy myönnä, oli se. Mutta näkihän ne meidät. Niin, kun ne lensi yli tästä. Niin. Et vaikka me täällä maattaisin, se ei auta, kun lentää yli. Ei. Se on tuo powerbankki valkoinen tuossa. Niin. Mikä tuo punainen pähkinäpussi peli. Niin. Pannaan näiden vihreiden aurinkolla. Niin. Tämä. Mutta ei ole mun mielestä paljon pyydetty, että yksi heinäsorsaparvi tulisi tuohon aivakattoon. Juu, semmoinen 3, 4, 5 lintua tuolta ja sitten... Ja sitten ammutaan alas ne kaikki. Mm. Taas vihreä skootteri varastettu tänään. Mä oon lukenut varmaan, mä oon joka kerta kun mä oon Facebookin tänään aukassut, niin jotakin on varastettu Jalasjärvellä. Niin.
aivan tolkuton. Valkoinen moottorivene, traatereineen varastettu tänään. Niin, no joo. Hyvät tuntomerkit, valkoinen. Aika vähän valkoisia veneitä. Sinertävä perämoottori, Yamaha-merkkinen. Kuka tuolla senkin vie? Sano mulle. Mikä skuutti tuo nimeltään? No ei tuo edes skuutti, niin no skuutti, mutta ei ole edes sähkökäyttöinen, vaan niin. Tuollainen vittu ihan perus. Potkulauta. Kyllä. Tässä alkaa jännitys nousemaan, mikä on aivan innoissaan jo. Ja Markus ei pysy housuissaan tuolla, kun Minni odottaa jo ja pääsee noutamaan. Nyt otetaan alkavaksi hirvittävää ilmalentoa, iltalentoa. Mitä Mika mieltä? Ai peukku vaan. Tuleekohan pettymys vai saadaanko oikein miellyttävä lopetus tälle avauspäivälle? Johan, täällä on nyt istuttukin taas tyhjän panttina melkein 6 tuntia, 8 tuntia. Onneksi tuo hirvittävä kuumuus on jo hellittänyt ja nyt on vaan jälkikuuma, kun on ollut se aurinko koko päivän, mutta... Jälkihiki, sulla punottaa vähän niska no, tältä arvaan puolelta. Nyt, tiedätkö, mitähän se olisi tapahtunut? Olisiko ollut aurinkossa? Punaniska? Muuttuu pikku. Vasemmalta 2. Matalaa. En olisi. Ei tapahtu mitään. Mm-mm. Ei mitään hätää. Kyllä on hiljasta. Kyllä on hiljasta. Kyllä ne tulee vielä. Mutta kyllä mä huomenna nukuin niin pitkälle, kun nukuttaa taas. Ai että, mä oikein odotan sitä. Kuureta ylhäksi. Ping! Ei nukuta yhtään enää. Sä oot herännyt 2 viikkoa, 4 aikaan. Sä et varmaan saa nukuttua pitkään. Niin, sellainen vaara on. Mut sitten voi huijata vähän, että nousua mukamaan. Se sitten menee salaa niin kuin itseltä huomaamatta takaisin sänkyyn. Niin. Onko se mahdollista? Ei mitään, kun sitten siivotaan lintuja. Ja 8 aikaa aamulla lintupalaveri meillä. Mä voin ottaa nyt sen pesuhomman, Mika ottaa sen perkuuhomman. Ei tullut mitään niin kuin vastaväitteitä tai ei tullutkaan puoltojakaan. Ei. Mika kuumeisesti miettii, että mitä on huomenna, ettei pääse. Päivystys. Ja suoraan tuon. Nyt tulee 2 lisää oikealta. Menee perässä. Perhanan kovaa ne tulee taas tuolta. Tuli niinku noita, noin mitkä tuli ylikin, vaikka ne tuli niinku vastatuulla, niin tuli muuten yllättävä haipakka. Niin tuli. Nyt nuo tuolla korkealle nousi, johinkä ne kääntyy sieltä. Ja tuli äkkiä virtaa Markukseen. Hmm. Siinä meni 8 heinäsorsaa, eikö niin? Yhteensä. 6 plus 2. Hmm. Ne oli vain tavia. 8 heinäsorsaa siis. Tästä tulee jopa, että kaikkien aikojen iltalentojen floppi. Se voi olla. Nyt on tuolla lentää 4 matalalla, mihinkä ne kääntyy sieltä. Tänne tulevat. Ei ammuta. Ei. On jo niin pimeä, ettei mä en pysty ottaa tämmöisellä kelellä enää ennakkoa. Ei. Vasemmalla 2. Edestä tulee kääntää tänne päin. Ei käännä. Taas laski 1 lisää tuonne. En nähnyt vasta, kun se laskeutui tuolta. Tuli tosi matalalla. Mikä lisää on tosi, tuli. Mikä on tosi matala? Taas tuli 1. Tuli tosi matalalla, kato tuolta joen pintaa. Nyt siellä on 3 jo. Mä käyn peljettämässä. Nehän kerääntyy, kato kaikki sinne. Nyt se menee tuonne ja se ampuu siellä kaikki meidän linnut. Yhteiset linnut. Nyt tulee edestä. Edestä Markus 3. Markus. Kyllä ei taas kohta enää näe yhtään mitään. Ei näe tuota vettä. Eikö me ollaan kato niin vanhoja. Meidän muutenkin hämäränäkö on huono. Ja ulkonäkö. Ja pakko sitä seisomaan, vaikka ei olekaan hyvä idea. Mutta ei näe muuten täällä mitään. Pääseekö kuule tuonne ampumaan noita? Tulkaa nyt tänne edes.
Ei tuu tänne. Vasemmalla lentää kolme. Vastasinkohan mä siihen? Mä jään pariksi minuutiksi tänne puskahan. Mitä? Mä jään pariksi minsaksi tähän. Joo. Okay. Nyt ehkä alkaisi tapahtumaan pikkusen. Yes. Heti hakemaan. Hyvä Teemu. Jee. Yeah. Kyllä ne äkkiä tulee pimeässä. Hienosti! Se oli Mariukselta hyvä. Onhan tämä kyllä jännä laji kanssa. Pitikö vähän juosta vai? No hyvä, että saitte sen kiinni. Nyt tuosta tulla heinäsorsaa. Sitä me haettais nyt, heinäsorsaa. Hienoa! On vaan siellä, se on hyvä paikka. Ei, mä vaihdan toiselle puolelle. Okei. Koska kun ne lentää tuota mettää vasten. Niin joo, sä et näe niitä. Mä en näe ampua. Sä et näe niitä. Ja kato, sillä voi olla ehkä sellainen, että kun mä oon toisella puolella. Niin. Niin kuin äskenkin mä tosta ammuun. Se ei varo, koukannut. Takana. Nyt pitää mennä äkkiä. Joo. Voi tulla hyvä iltalento. Me tässä nyt voi kerätä vielä. Joo. Anna mun se kamon värinen muovipussi sieltä. Oota, tulee lintu. Anna nyt vain, niin mä pääsen äkkiä tonne. Mikä kamovärinne? Se muovipussi siellä, se pinkki. Pinkki pussi vai? Niin. Silloin se on pinkki pussi. Joo, pinkki pussissa panokset ja... Mä menen hyvin samalle kohtaan, se oli aika hyvä kohta. Joo, niin oli. Oi paska, kyllä mä menen passiin. Menkää passiin. Se on tulee Teemu vasemmalta. Jossakin. Takaa, ei meni ohi. Edestä! Takaa! Markus tulee! Markus! Tulee. Oi! Hienoa! On tää nättiä! Tippu kaksi. Käänty! Markus siellä tulee! Käänne nopeasti tulee. Se putos tonne kauaks. Joo! Löytyykö molemmat? Mä ammuin kerran, sä ammut kaksi kertaa. Joo. Nyt ei kyllä kovin kauan enää nää. Ei. Kun tulee niin matalalla tossa, että... Tulevat niin matalalla, että ei enää kato taivaanrantaa vasten. Kyllä ei näe yhtään, kun ne menee tuolla... puitten tasolla. Markus tulee!
Aika jännä, että ei lähde edes pois, vaikka ampuu tuohon 5 metrin päähän. Niin. Molemmat jäi. Molemmat. Hyvä, 2. Heti kun paukattaa, niin Inni on innossa. Mä otan nämä 2 tästä. Joo. Mikä mä sain, ne tuli rantaa. Tulee asemalta. Ei tullutkaan. Antaa sen tulla lisää vaan. Vielä näkee ampua. Saitteko? Mä sain ainakin 1, mutta saitteko te? Minni! Tule! Lee suoraan sun yli. Eiku. Lee suoraan sun yli, lintu äsken. Tule! Hyvä! Löytikö? Yes. Mitä? Hyvä, Minni. Kyllä lentää niin matalalla tossa, että... Jäikö ne siihen? Ei jäänyt. Lähtikö se 1, mikä tuli tohon? Mä en oo seurannut, kun kamera kaatu. Tippu! Tuon puskan taakse. Tule lisää. On tämä aika hauskaa. Tuossa noudettavaa taas. Tuon puskan takana, mikä tuossa on tuo keskellä tuo puska. Sen taakse, suoraan. Tuossa keskellä tuo. Tuo pikkuinen. Niin, tuommoinen puska semmonen. Mikä tuo väri nyt on? Tummemman vihreä. Ruskeamman vihreä. Markus! No? Mika menee hakemaan sen äsken tippumaan linnun, niin älä ammu siihen suuntaan. Joo, siinä on... täällä on sitten mun työnä tosta suoraan mun vastapuolelle. Siinä on toinenkin lintu. Joo. Onhan tämä nyt jo mennyt niinku tosi hyvin nyt tää meidän iltalento nyt tässä. Että Mika ja Minni on hakenut lintuja jatkuvasti ja vielä 2-3 tuota haetaan. Ja sitten alkaa näyttää siltä, että ei tää enää pysty ampumaan. Ja tuli kyllä aika mukavasti, että täytyy sanoa, tämä pelasti kyllä nyt sitten sorsajahdin iltalennon, että tästä on hyvä jatkaa tuleviin sorsajahtiin ja muihin. Että me voidaan päättää nyt tähän, ei muuta kuin päätää keräämään koleet ja poistutaan paikaltaan.